Terve, minä on Johannes Jussinen. Ja tokkisa on nyt juhannusaatto mennyt ja nyt on sitten juhannusjaajaa toilla, niin minä aina joka juhannus näitä vihtoja haen ja jos haettais nyt posti. Ei siellä varmaan. Ei siellä oo mitään. Ei siellä. Ei. Tokkisa nyt näyttää kohta saunaa ja tokkisa minä haen aina näitä havuja tuota metästä. Juhannus tokkisa, tää on niin ihanaa, tää luonnon rauha ja paljon juhannuksena juon kaljaa ja kaikkea tämmöistä. Nautin luonnosta ja saunan kovasti. Tokkisa, niin juhannus on tosissaan. Minä on tokkisa kovas kirvesmies tokkisa toilla, niin mitä tiedät? Minulla on tokkisa tuo luonnon rauha niin tärkeää.